Nuorukainen köpöttää, yläruumis jäykkänä. Kädet nyrkissä lanteilla, handut eivät heilu. Tyttö istuu pyörätuolissa, kuunnellen korvalappujaan. Linnun jalat ovat remmeissä, avustaja seuraa liikennettä. Isä taluttaa mustaa, kehitysmaan kehitysvammaista, poikaansa kohti Itä-Pasilaa. Yksin poika lentäisi pois. Ennemmin tai myöhemmin sairaus, vamma tai vanhuus vievät meiltä jokaiselta toimintakyvyn. Näiltäkö oikeistoräpäleet ovat valmiit repimään turvaverkon ja niukan toimeentulon?